ajattelin sitten kuvata minkäänlaista aloitushöpinää tähän aikaisemmin päivällä ennen kuin lähdin peleille. Tässä sitten yritän viimeiseksi illalla jotain vielä selittää tosta. Elikkä tosiaan menin silloin yhdeltäkö se nyt alkoi satelliitti siihen main eventtiin. Elikkä oli ilmainen turnaus, mutta sitten siinä on rebuy ja add-oni on 20 €. Ja silleen ihan ok meni siihen ensimmäiseen taukoon ja sen leitrekin loppuun asti. Että otin sen sitten add-onin siitä ja sitten sen jälkeen se meni vähän huonommin, mutta mulla on muutama klippi sieltä, niin tässä sitten ne seuraavaksi. No niin, nyt on sitten leitrekki ohi parin minuutin päästä, kun pelit jatkuu. Mulla on joku 53 000 merkkiä, että ehkä se nyt tästä sit irtoaa. 28 pelaajaa jäljellä. Ainakin toi 5 lippua on tässä tarjolla, niin napataan yksi. No. Joo, eli ei tullut sieltäkään sitten satelliitista lippua ja siinä sitten hetken aikaa pohdin ja olin vähän kyllästynyt siihen niin kuin omaan pelaamiseen ja harmitti, kun ei vaan saanut mitään aikaiseksi siellä pokeripöydässä. Mutta sitten tulin takaisin tänne kämpille ja vähän söin tässä ja lähdin sinne kasinolle sitten takaisin ja siellä oli se main event day 1A. Ne oli jo 4. tasolla, mutta sitten noi blindithan siinä oli 400-200. Sitten ajattelin, että no turhaan mä sitten enää ketkuttelen noissa satelliiteista, vaan mennään vaan ihan suoraan asiaan. Ja hyppäsin sitten siihen mukaan ja sieltä mulla on muutama all-in käsi ja laitetaan niitä sitten vaikka tähän seuraavaksi jonoon. Oh my god. Yeah. So sorry, not sorry. Sitten ei tullut ihan semmoista all-in kättä, niin en pystynyt sitä kuvaamaan, mutta omasta mielestäni pelasin sen aika hyvin, vaikka siinä nyt hävisinkin melkein puolet stäkistä, mutta silti olin aika tyytyväinen kuitenkin lopputulokseen. Että ei mennyt koko stäkkiä sitten vastustajalle. Eli mulla oli S-kurko ristiä oli UTG:ssä ja blindit oli silloin 800, 400. Ja mä löin sinne 2 tonnia, sieltä kaikki muut kippaa. Kun sitten tää iso blindi, niin lyö sit siihen mun päälle. Se löi jotain vähän päälle 6 tonnia siihen. Ja jotenkin siinä sitten onneksi pysähdyin vähän miettimään, että tämmöistä neuvoa, minkä on joskus kuullut, että ei tarvitse aina niillä S-kurkollakaan aina heti lähteä kolistelemaan välttämättä. Niin päätin sitten vaan maksaa sen hänen lyöntinsä ja mentiin sitten siinä flopille ja se oli ihan rainbow, mutta oli jätkä 10 ja muistaakseni se oli joko 2 tai 4 tai joku tämmönen pieni. No mä ajattelin sitten, että kun on aloitettu tämmönen rauhallinen peli tässä kädessä, niin pelataan sitten rauhallisesti ja tsekkasin sen flopin. Ja tää iso blindi sitten taas lyö sinne
suunnilleen saman verran kuin mitä ennen floppia korotti mun päälle. Se on jotain 6 tonnia. Ajattelin siinä, että siinä on kuitenkin jonkinlainen suora väliveto sinne, niin maksoin sitten. Ja turni oli sitten kans myös joku pieni kortti. Just joku 4 ei tullut kuitenkaan niinku paria pöytää. Ja mä taas tsekkaan sen. Ja sitten nyt hänkin tsekkaa sen. Ja Riveri oli sitten kurko. Ja kun mä näin sen, mä tiesin, että se ei ole mun kortti. Se ei auta mun kättä yhtään. Ja edelleen jatkoin sen vaan, että tsekki, että on niinku hävitty käsi, kävi miten kävi, mutta hän lyö sinne sitten 15 tonnia. Ja mä siinä hetken aikaa kuitenkin jäin miettimään, että kun tää nyt ihan oikein, että mitä tässä tekisi, niin foldasin sen käden ja sain hänen vielä näyttämään, että hänellä oli sitten kurkopari. Elikkä oli osunut sinne settiin. Että sit vaan taputtelin itseäni tyytyväisenä selkään, että hienosti, että menettänyt kaikkia merkkejä sinne. Että tällä tavalla. No, päästiin sitten main eventin day 1A:n loppuun ja aloitustäkkihän on 30 000 ja mä laitoin sitten pussiin sen 25 400. Että olen ihan tyytyväinen siitä. Että näillä mennään sitten huomiseen. Mutta tuolla taitaa olla vielä, että kun tuosta äskeisestä kädestä kun puhuin, niin mulla taisi jäädä joku 20 000 merkkiä, niin mä sain sitten jossain vaiheessa sitä vähän tuplattua ässillä tuolta pieneltä blindiltani. Mutta vähän ne sitten katos sitä, mutta ihan ok. Kun on merkkejä, niin on merkkejä. Nyt vaan hyvät yöunet ja 12 lähdetään sitten pelaamaan. Ei muuta kuin moikka moi! Officially around, you ready to clear.